itsessä kulkija on syytä varoa viallisia sähkölinjoja. Mites kun tuolla on tommosia tapauksia, kun tuolla metsässä nytkin, että puu kaatunut ja kipinää lanka lyö, niin mites normaali ihmisen pitää käyttäytyä tommosessa tilanteessa? No ei mennä ainakaan siihen lähelle koskemaan siihen, että se on hengenvaarallinen paikka. Mites siinä voi tapahtua? No siinähän sehän saapi maasulun kautta niin yhteyden miehen. Niin.